Joutrapeilta pikkuset päivitykset tässä on. Pitkästä aikaa lähtenyt vähän hommat edistymään. Kesällä ei ole kerinyt tehdä juuri tätä, niin osia hommannut ja vähän suunnitellut. Nyt vähän jo kerkes aloittaa taas talveksi hommat. No niin, pientä päivitystä tehty koneessa. Nyt on toisen puolen kääntösylinteri tuohon hepattu. Tehty alarunkko reikä. Melkein tuo koko palkki meni poikki. Tällaiset jännät tapit. Siinä alhaalla tuommoinen holkki. Alemmassa laipassa on 3-vitonen reikä ja ylemmässä 2-vitonen. Ja se tavallaan tuo tappi kiristetään, tuo holkki kiristetään tuohon tappiin, eli se tiukkenee tuohon ylälaippa ja alalaippa on vaan niin kuin tavallaan sivutukena, se ei ole siihen niin kuin puristettu kiinni. Etupuolen tappi piti vähän modata. Se on nyt mutteri hitsattu sen alaholkkiin kiinni. Sain tapin korkeutta matalemmalle, kun se menee tuonne aukon väliin tuossa, kun se vetää ihan linkku. Noin 45 astetta tulee kääntökulma nytte. Joo. Ja pikkuinen tuosta. Periaatteessa tuohon mahtuisi ehkä rasvanippa olemaan tuossa. Just. Siinä on keskiasento. Keskiasento siinä. Seuraavana näette jälkimmäkkeen koppi heittää tuohon vähän hefti paikka ja sitten moottori. Moottori ostin vähän. Rupesi jo pelottamaan, että tämä 1/6 vapari ei jaksa, niin sillä on vähän imusarjaa ja sitten täällä turbosarja. Pakosarja ja ahtoputki. 1/6 kädin vakioturpo. Samaa mikä nyt on jokaisessa vehkisessä. Kädin ryhmästä löysin niin siinä heti 50% tehot kasvaa. Takarenkkaat melkein hommata. Samanlaiset kuin eturenkkaat. Tämä on vähän omituinen tuo. Tällä puolella on vähän isompi. Toisella puolella taisi olla 100 mm keskinapa. Ja mikäli sitten tuo 9x15,5 tämä vanne. Näitä renkkaita ei löydy. Ja eessä on 15,3 vanne. Tämä on ihan peruskärrin 6-pulttinen jo tähän vaihdettu.
Mutta tuohon takaa sen ehkä löytyy jossakin kylvökoneessa. Ilmeisesti saattaisi olla tuolla pulttijaolla, mutta tuon kokoisella vantteella niin saisi samanlaiset kumit sitten tuonne taakse. Tämä on vähän tötterän näköinen nyt, kun se on pienemmät takarenkkat. Ja on tämä runko vielä hepissä ja koko keularunko nyt on ihan auki vielä, minkälainen tästä nyt lopulta tulee. Se olisi talven tavoite, jos saisi moottorin paikalle ja kopin paikalle ja hydrauliikat sen verran toimimaan, että ajomoottoreille käskyt ja käännölle käskyt, niin tällä pääsisi vähän niin kuin testiajolle. Nyt sitten sen jälkeen suunnitella tuo etukuorma ja tuo. No sitten kun saa kaikki nämä hepattu, niin me irrotan vielä nämä rungot toisistaan. Itse asiassa olen vähän mukavemmissa asennossa nuo loput rungot sitten kassaan. Pääs vähän katsoa, että kääntyy linkku molempiin suuntiin. Tarvittavat astet, noin 45. Toinen sylinteri laittaa seuraavaksi. Seuraavaksi sitten seuraavana melkein heittää koppi tuohon päälle. Mietti kiinnikkeet ja heppalla ne. Noit on parit tukikumit tässä on. Oliko Renault Lagunan vaihelaatikon tai moottorin kannakin. Saisi läpi pultilla ja yksi vaihtoehto ja olikohan tämä Ford Focuksen alatukivarren pitkittäishela. Saa nähdä, saisiko nämä hyödynnettyä kohtuu järkevää hintaisia 10 ja 15 euroa Motonetistä. Budjettikonehan tämä on kaikin puolin, kaikki romut. Romut muiden nurkista käyvään tähän, mitä vaan edukkasti tai ilmaisesti saa. Teräs on kyllä perkeleen kallista. Tuommoisen putke, metrin pätkän putkeen. Jostain 8x5, 43 euroa. Oli tarkoitus tehdä tuonne kääntösylinterin ympärille pitää kuitenkin koteloijattua, niin tuohon pyörille osalle oli tarkoitus käyttää. Toisaalta tuosta saisi hyvän vaakatuen tuohon kuormajan runko. Siitä pitäisi leikata. Tuon löytän ne kääntösylintereiden läpireikkön. Alapala on tehty ja yläpala pitäisi leikata. Tämä on 5 millistä tämä.
prosentin. Tässä on tätä kopin kiinnitystä nyt vähän käyty suunniteltu ja vähän netistä kyseli eri aatomaailman kumeja. Oikeat oli niin kalliita, niin tää oli Renault Mekanen moottorikumi, olisiko 15 euroa. Tilasin nyt toisen. Ja tuommoiset ulokket tuohon nyt tein. Tää siis käypi sitten tuohon noinikkaasti ja koppiin tulee sitten pultti. Tulee aika mukavasti tuohon korkeus siihen mihin on ajatellutkin. Tälleen jälkeenpäin mietittynä niin tää olisi tää yläkehä voinut olla suoraan. Suoralla kulmalla olisi tullut vähän tilaa tuohon kopin alle hydrauliikalle sun muulle ja ei olisi tarvinnut näitä erikseen tehdä, mutta ei sitä kaikkea kun etukäteen tule suunniteltu. Nämä toimii nyt stopparina, käyttää linkku, niin se on hyvin lähellä. Se ei ihan osu, mutta periaatteessa voisi laittaa pohjalenti kumit siihen, mitä vasten se sitten ottaisi sen, jos niin kovaa sitten se ääriasento. Nyt pitäisi koppiin tehdä sitten tää tulee aika lailla näin. Ehkä tuohon vähän reunani niin tuohon reikä ja sitten tänne sisäpuolelle niin tuohon vahvikekulmarauta hitsata. Mistä tulee sitten? Se tulee noin 1,5 senttiä tuosta sisäseinästä nyt, niin pultin pää. Pitää työntää runko nyt kopin alle tuohon ja siivota loppuun. Ja tällä viikolla tuli sitä toinen kumi, niin pääsisi saisi jo etukiinnikkeet ja kopin paikalle. Takakiinnikkeet tulee sitten tänne. Jonnekin tänne tätä joku runko tuohon. Se on vielä suunnittelu alla, kunhan nyt ensin saisi nuo toiset kiinnikkeet tuohon.